Onks Camilla sattumoisin kotona? Ding dong. Moi. Moi. Ajattelin, että voisitko sä tulla et voitaisko mennä samaan matkaan kouluun? Miksei voitais? Mut mun täytyy eka tehdä aamutoimet. Jäät sä tänne vai tuut sä tonne sisälle? Mä voin tulla sisälle. Okei, tuu sit. No tuut sä sinne mun huoneeseen vai oot sä täällä? No, mä voin vaikka ottaa täällä. Okei, mä sit varmaan syön myös mun omassa huoneessa. Et sä voit tulla sinne, jos haluat. Jos esim. Aika käy tylsäksi. Mutta mä nyt menen sinne. Nähdään jossain vaiheessa. Kohta. Niin. Toivottavasti sillä ei kestä kauaa. Koska mähän en myöhästy koulusta. Tai en ainakaan aio myöhästyä koulusta. Ei me kuule myöhästytä koulusta. Ei niin. Varmaankaan. Menisikö herättää siskoina? Vois, mut se sitten rakettaa. Ihan sama. Mä syön jotain pientä palaa. Olipa hyvä. Nyt vaan käymässä hakemassa laukkua. Mä nyt taidan mennä sinne olohuoneeseen. Ai, huomenta. Huomenta. Missä sun lasit on? Lasit! Apua! Jäi varmaan kotiin. Okei. Vihdoin sä muuten heräsit. Miss Camilla on? Se jotain tekee sen huoneessa. Okei, mä käyn hakemaan sieltä mun pannan. Okei. Sano sit silleen, että tulee nopeasti. Okei.